Kaikki päättyy aikanaan. On tullut eron hetki. Vuosikymmenet kulimme yhdessä elämän poluilla, jakaen ilot ja surut. Satoja vuorokausia ja kenties tuhansia kilometrejä on pehmeä pintasi suojannut kylmältä maailmalta. Armollisesti olet hyväksynyt makoiluni mättäillä ja nuotion äärellä. Uskollisesti ja marisematta olet kantanut taskuissasi kartat, kompassit, kamerat ja puukot. Olisin ehkä voinut tehdä enemmän aikoinani ja huomioida sinua enemmän. Syytä on myös minussa. Kuten suhteemme, myös kesä on kääntynyt syksyyn ja ruskan viime sävyt jättämässä hyvästejä. Olit jo liian hauras. Et enää kestänyt. Miten voisinkaan löytää kaltaistasi uskollista, luotettavaa ja kestävää kumppania? Suhdettamme ei voi enää parsia kasaan. Se on lopullisesti ohitse. Lepää rauhassa. Hyvästi housuni. What?